No niin, päivää taas kaikille. Ja tota, nyt me mennään sitten tota, tässä koneoppimisessa, niin kuin viime kerralla lupailin, niin mä teen tällaisen, tai esittelen tällaisen RNN äh, neuroverkon, eli recurrent neuroverkon äh, toteutuksen tällä TensorFlowlla. Ja, ja vertaan sitä tähän CNN. Ja, ja kun mulla on tämä CNN-koodi tässä, niin mä periaatteessa on tehnyt tähän nyt sillä lailla, että mä otin sen koodin täältä, ja ihan pikkusen muutin sitä. Äh, elikkä eli mä otin sieltä train funktion ja sitten sen, sen funktion, mikä tekee sen modelin. Eli kun meillä on täällä CNN model, niin, niin mä otin tänne RNN model. Ja sitten tietenk tietenkään näitä konvoluutioitahan tänne ei tarvitse, eikä Max eikä muita ei tarvitse tänne, tänne RNN puolelle laittaa. Mut. Ja, ja yritän te, tehdä nyt sillä lailla, että tota, tai kiinnitä huomiota näihin RNN erikoispiirteisiin, että miten tämä eroo tästä esimerkiksi CNN -stä. Elikkä Eli tota, ensimmäiseksi niin mä importtaan sinne TensorFlown. Sitten tota, TensorFlown sisältä niin mä importtaan sinne tällaisen kuin RNN ja RNN-sellin, eli niitä muistisoluja, Ää, ja tota, sitten mä otan sinne sen tota, datasetin, sen käsinkirjoitettuja numeroita. Ota, laitan sen sinne. Ja, ja tota, niin kuin mä sanoin viime kerralla, että enimmäkseen tätä RNN käytetään niin tekstin tunnistuksessa ja tällaisessa tekstin generoinnissa, mutta tätä voi käyttää myös näissä, näissä tota, kuvan tunnistus ja ho, näissä hommissa. Ja tota, sitten tämän eteen, eteenpäin, niin mä tota, samalla lailla kuin viime kerralla, niin mä laitan sinne pätsi, eli se pätsähän tarkoittaa sitä, että me annetaan sillä aina pieni määrä sitä datasta, että jos meillä on vaikka teradataa, niin me ei anneta, annetakaan sitä teraa kerralla, vaan me annetaan se aina sellaisena pieninä, pieninä, palasina sille, koska me, meidän muist, muistihan ei riitä koneessa, jos me annetaan sillä aina kerralla se koko tera, vaan me annetaan sille pienempi määrä. Tosin näin pienellä datalla, niin ehkä voitaisiin antaa se kokonaankin, mutta, mutta tämä on nyt tapa, niin on se parempi oppia jo tässä se. Toi voi olla tietysti isompikin luku, jos on muistia tarpeeksi, niin, niin se, se, se näin sanotusti, niin se, voi o, se kannattaa olla niin suuri, kuin vain mahdollista tuo. Nämä kaikki arvot, kannat, nämä patchit ja tällaiset jutut, niin nämä kannattaa olla niin suuria, kunhan vaan muisti riittää, että pystytään antaa sille, niin sehän nopeuttaa sitä meidän toimintaa. Emme tarvitse treenata niin useita pätsejä, kun meillä on se yksi joka on tarpeeksi iso. Joo, ja tota, sitten meillä on tämä no, klassia lukumäärä, eli meillä on nyt kymmenen siellä, eli näitä yitä. Eli kun se on niin nollasta ysiin niitä lukuja, niin niitä on yhteensä kymmenen. Ja sitten tämä RNN, se ominaispiirre on se, että täällä käytetään tällaisia kuin chankkeja. Eli mehän käytiin siinä, siinä tota, spämmi, äh, sähköpostispämmifilterissä, kun mä tein semmoista, sitä, sitä, koodia, ja mä käytin siellä niitä chankkeja, sinne laitettiin muutama sana aina, aina siihen yhteen chankkiin, ja me annettiin se sille, ja se vertasi siitä niin kuin sen, sen chankin, se ei ole pelkästään niitä yksittäisiä sanoja, vaan semmoisia pikkusen fraaseja. Ja tota, Chankkihan on suomeksi esimerkiksi kimpale on tsankki ja mitähän siellä muita. Olisiko joku näyte? Eli siis me annetaan sille aina niin kuin 28 tämmöistä tota, 28 merkkiä aina kerralla Ja tämä on niinku tän RNN homma, että tota sinne pitää aina antaa niinku sekvensseinä se data. Eli sinne ei voi mennä antamaan niinku, kerrallaan sitä. Ja sen takia, että tää onkin käytössä aika paljon näissä tekstintunnistus ja näissä hommissa, että me voidaan antaa vaikka lause kerrallaan sinne tsankkeina. Ja tota mä valin nyt on 28 nyt sen takia, että meidän se kuvat on 28 kertaa 28. Ja, ja tota on se num num of chunksi, että kuinka monta chunkia meillä siellä on. siinä yhdessä chunkissa on aina 28. Eli toi on tavallaan se yhden kuvan koko siinä, voisi kai sanoa. Ja tota, sitten Max Epokki, niin että montako kertaa mä treenataan sitä, niin se on mulla nyt tässä hetkellä kak kakkonen. Se voi, tai se kannattaa olla jotain 10 tai 20 mutta tota, että me saadaan tämä nopeammin menemään läpi, niin mä laitan sen nyt kakkoseen. Ja mä oon tämän CNNn käynyt ajoin tuossa läpi, että me saadaan että se 94.4 se meidän tämän tarkkuus ninku kahdella, kahdella, epokilla. Mä oon muuten se epokin kirjoittanut nyt jostain syystä tuon. Se voisi muuten tehdä tämmönen pieni muunnelma, muutos vielä. Voisin tietysti sen muuttaa tonne kithuppiinkin, tuota, koska tämä nyt ei mene kithuppiin, tämä muutos heti suoraan. Niin. Mutta näinhän se varmaan kannattaisi olla. No niin, eli meillä on ne epok epokkien määrät kuitenkin se nyt kakkonen, että me treenataan sitä nyt kaksi kertaa. Ja sitten meillä on se rnn leijerin koko. Eli kuinka monta, kuinka monta on tätä, tällaisia palluroita meillä on siellä, siellä niinku siinä, missä, mitkä on ne muistisolut. Niin meillä, on, meillä on nyt 128. Eli mä laitan sen nyt samaksi kuin tuo pätsin. Se voisi, ja siis jos meillä on isompi data, ja niin meillähän kannattaa olla se paljon paljon isompi tuo näiden RNN-solujen määrä. Mutta mä nyt laitan sen 128. Näissä yleensä käytetään, että se on joko tai näitä 32, 60, 16, 32, 64, 128, 256. Niin tota, niitä niin kuin tota, kunnioitetaan näissä, näissä arvoissa. Ei ne välttämättä tarvitse olla, mutta yleisesti käytetään. Ää, ja sitten mä luon sinne tota, placeholderina sen X, eli sen meidän ää, input datan ja output datan, X ja Y. Ja, ja tota, X on floatti ja sitten sen, sit sen koko on Toi on siis rivi, eli mä en ota toi none tarkoittaa sitä, että se on tuntematon, eli se, se, voi olla ihan mitä vaan. Ja sitten tota, se on Nam of Chunks, eli 28, ja Chunks size 28. Eli 28 kertaa 28. Ja rivien, kuinka monta riviä meillä siellä on, että kuinka monta kuvaa meillä siellä on, niin siihen me ei oteta kantaa. Joo, ja sitten tota, yhyn, niin mä en kirjoita mitään. Mä vaan määrittelen se, että se on floatti. Mä en muuta siihen sinne nyt määrittele, Ja sitten tota, me tehdään toi RNN-modeli. Ja, ja tota, mä määrittelen sinne ensiksi ne veitsit ja paiesit. Eli veitsit on variable muotoisia eli niitä, voidaan, niitä niin päivitetään siinä treenauksen aikana. Ja tota, mä otan tuolta random normal tuolta TF-stä arvon sieltä näitä arvoja. Ja, tota, ja, annan sinne sen, että se on tota, toi RNN layer size, eli 128 on se niin kuin veitsin koko, ja sitten, sitten, se, että kun se Y on 10, niin toi on tavallaan se input niinku se inputti ja toi on se output ja sitten tota Bayesin, niin Bayesiksi mä määrittelen muuten samalla lailla, mutta, mutta tota, mä arvon sinne vaan niinku kymmenen. Että jokaiselle, jokaiselle outputille on oma, oma tota, Bayesi. Mähän kävin ne silloin siinä läpi siinä, siinä tota, kuvan kanssa oikein siellä, siellä niin kuin normineuro, lainausmerkissä normineuroverkon puolella, niin, niin tota, ihan samalla lailla periaatteessa. Vai sitten on yleensä aina se outputtien määrä, kuinka monta. Silloin tietysti, jos meillä on, meillähän voi olla sitten näitä RNL-leijereitä useampia, niin silloin se tietysti on, että kuinka monta, monta tota, eli nythän meillä on vaan, että se, tämä, Tämä tota, leijeri on kiinni siinä outputissa suoraan, niin sen takia, että tänne laitetaan se outputtien määrä. Mut silloin jos meillä on useampia, niin silloin me tietysti laitetaan tänne se, että, että se seuraava leijeri. Leijerin tota, koko. Joo. Mutta mä, mä tässä nyt teen huomattavasti yksinkertaisemman tämän leijerin, niin kun datakaan ei ole niin paljon, niin. Toi 128 ja yksi leijeri riittää meille oikein mainiosti. No niin, sitten, sitten, tulee tämä juttu, mitä mä katoin monta tuntia, että mä sain tämän oikein, koska tää, nämä tota, RNN-sellit täällä TensorFlowssa, niin nämä haluaa sen datan tietyn, tietyn tyyppisenä. Muuten se ei toimi. Ja tota, mä tiesin, että, että toi pitää tehdä, mutta mä en tiennyt, miten toi transpoosi täytyy tehdä. Ja pystyisinkö mä nyt ajamaan sen tässä nyt heti? Niin, nähdään. Eli elikkä, tota, elikkä, tämä transpoosia tarkoittaa sitä, että rivit ja sarakkeet, niiden tota, paikkoja vaihdetaan, että rivit muuttuu sarakkeiksi. Ja nyt kun meillä on, tota, nyt mä, mä määrittelen tossa, että kuinka paljon, tai miten mä niinku haluan muuttaa niitä. Niin ensiksi, mulla on täällä, se tulostaa mulle tänne, niin tota, ensiksi ton X seippi on, on sillä lailla, että Ensiksi on tällainen kysymysmerkki, että se ei ota kantaa siihen, kuinka monta siellä on. Ja sitten siellä on 28 kertaa 28, koska ne kuvat on. Ne jokainen kuva on 28 kertaa 28, se tulee siitä. Niin tota, sitten kun mä transposaan sen, teen transposin, niin se muuttuu sillä lailla, että, että toi, toi on 28 ja toi keskimmäinen sarake on tuntematon ja toi on 28. Kun mä muutan sen tuolla lailla, eli tossa on ykkönen, nolla ja kakkonen, niin tuon nollan, tila, nollan tilalle tulee toi. Ja, ja sitten mä teen sen reshapin vielä. Elikkä, elikkä tota, mun pitää saada sitä niin kuin 28 kertaa 28 matriisi, että se toimii. Niin, niin nyt mä teen, teen, vielä tämän, tämän tota, tuolla reshapeillä niin, että mä saan siitä sillä, sellaisen, että toi on, toi on kysymysmerkki ja toi on 28. Ja, ja tota, tämä reshape nyt, mä en tiedä selitinkö mä, että onko mä selittänyt tämän, mutta selitetään nyt vielä kerran. Eli elikkä, elikkä jos meillä on tota, on me, meillä on vaikka, vaikka tota, tällainen kaksi kertaa kolme matriisi. Äh, sellainen tarkennus muuten vielä, että, että TensorFlowssa ja Nampaissa molemmissa niin se on samanlainen. Niin siellä tota matriisia kun käsitellään, niin ensiksi tulee rivit ja sitten tulee sarakkeet. Eli jos me nyt otetaan, että tämä on vaikka TensorFlow matriisi, niin, tota, äh, niin, niin siinä on kaksi riviä ja kolme saraketta. Eli siis yhteensä kuusi. Eli kaksi kertaa kolme on kuusi. Niin tota, silloin jos me tehdään se riiseippi, niin, niin, mä annan ensiksi sen matriisin, minkä mä haluan sieltä riiseipata. Eli mä annan ton, ton tota x sinne. Sitten mä määrittelen sen, että mi, minkälaiseksi muotoon mä sen haluan laittaa. Niin jos mä laitan tota, äh, Siihen miinus ykkösen, niin silloin se ei ota kantaa siihen, silloin se ei, siihen tulee niin kuin kysymysmerkki. Mutta jos mä määrittelen tänne, että, että se on kakkonen, niin silloinhan se, kun se, tämä on kaksi kertaa kolme on kuusi, niin, niin tämän pitää täsmätä. Eli tämän pitää myös olla kuutonen. Eli jos toi on tuntamaton ja toi on kakkonen, niin silloinhan tämän täytyy olla kolmonen, että saadaan kuutonen. Jos mä laitan taas tänne ykkösen, niin tähän tulee kutonen ja niin edelleen. Mutta mä en voi riiseipata sitä semmoiseen muotoon, että se ei niinku täsmää sen alkuperäisen muodon kanssa. Eli jos, jos mä laitan sinne nyt vaikka, vaikka seiskan, niin se rupeaa uikuttaa mulle. Tai, tai jotain semmoista, mikä ei mene niinku kutosen kanssa tasaan, koska täällähän ei voi olla semmoisia, että, nä, että joku sara, jonkun sarakkeen tai rivin niin olisi vaikka 0,5. Ei, ei sulla voi olla puolikasta saraketta siellä. Eli ne täytyy olla, tota, kokonaislukuja. Eli se pitää niinku täsmätä sillä lailla. Sitten toinen juttu, että jos mä laitan tohon miinus ykkösen, niin tää toinen ei saa olla enää miinus ykkönen. Elikkä jompikumpi mun pitää, tai joku näistä sarakkeista mun pitää esitellä. Ja pysytään nyt tässä kaksulotteisessa, että on helpompi ymmärtää, mutta, mutta tota, mutta nyt kun mä teen tällä lailla, niin mä saan sen niinku... Et siinä on 28 saraketta ja rivei, riveistä meillä ei ole niinku, nyt tällä hetkellä, mutta siis siinähän on 28, koska se, koska se pitää mennä tasan. niin. Mutta siis mä en ota, ota tuohon kantaa, että, että mikä se niiden rivien määrä on, mutta se sarake on se 28. Eli meidän pitää tehdä kolme, äh, tai siis itse asiassa meidän pitää tehdä vielä yksi eli siis niin kolme, meidän pitää splitata toi data vielä, justiin näiden chunkien takia, eli me splitataan toi x tota, niitten. chunkien, eli 28, chunkien määrä on 28, me lähetään nollasta, Elikkä me, niin kun meillä on vaikka nyt, 50, eikös kaksi, ke, kaksi kertaa on 28 on 56. Niin tota, me... Me tota, Otetaan sieltä aina, jos me otetaan niinku kaksi kertaa se, niin me jaetaan se niinku, tota, semmoisiin niinku tasalukuihin. Eli siis, jos me lähdetään nollasta, niin me jaetaan se 28. Ja tässä on sama juttu. Me jaetaan se niin semmoiseen muotoon, että se niin kun on, on, on meille sopiva. Eli nämä on nyt niin, niin sellaiset, sellainen juttu, mikä pitää tehdä tuolla tuolla tota, neuroverkolla, eli tämän datan datan jakaminen semmoiseksi, että me saadaan se sopivaa, me saadaan se niinku ja me saadaan se justiin näiden, näiden RNN-sellien takia, että se saa ne semmoiseen muotoon, että se pystyy ymmärtämään ne. Ja nyt kun meillä on se data siellä, niin me voidaan antaa se niille selleille. Me luodaan se selli ja tota, luodaan sinne tota, 128 niitä, eli sen leijerin koko, 128 ää, selliä. Ja, ja tota, ja, ja, sitten me tota, otetaan, otetaan aina, se palauttaa sen outputin, out, out, outputsin ja sitten ne statein. Ja tota, annetaan, sille, annetaan aina sille niin tota, se se selli, se edellinen selli, mikä me ollaan tässä luotu. Ja tota, sitten me annetaan se data sille ja sitten me saadaan se output ja sitten me, se varsinainen outputti me saadaan sillä lailla, että me otetaan, otetaan tuo TF matmulli ja otetaan sieltä outputsessa aina se, se listan se viimeinen ja, ja tota, lisätään siihen tuo veitsit plus paiesit. Eli siis tämähän on itse asiassa sama kuin aika pitkälle samanlainen kuin täällä. Eli tämä oli... Tämätä on CNNL se sama. Eli tämähän nyt ei muutu varsinaisesti kovinkaan paljon. Tuo on se viimeinen. Eli tämä on se nyt, mistä me saadaan se outputti. Eli tämä on, se, tämä on tavallaan se viimeinen meidän Ehkä me otetaan se viimeisin, viimeinen outputin, outputtien niin kun se solu, tai siis niin kun, niin me otetaan se viimeisen, viimeinen solun arvo, ja siinä, siitä me saadaan se, siitä me saadaan se outputti. Eli tuolla lailla. Joo. Ja tota, sitten me palautetaan se outputti. Toi on se, toi on se minkä, minkä se antaa sieltä, kun se käy niitä, niitä tota soluja läpi ja muuttaa, muuttaa, niiden solujen arvoa, niin se ottaa sen viimeisen arvon ja palauttaa sen. Ja sitten, tota, sitten treeni on pitkälle samanlainen kuin tuossa CNNssä. eli tota, määritellään lossi. Ja se on toi... Tuollaista funktiota käytetään se loss-funktiona. Ja sitten tota, mitä käytetään optimizerina, niin me käytetään tuota Adam optimizeria ja mitä me halutaan tehdä, me halutaan minimoida lossi. Ja sitten me luodaan sessio ja laitetaan, koska kaikki tapahtuu session sisällä tuossa TensorFlowssa. Ja laitetaan TensorFlow sessio päälle, määritellään, tai siis alustetaan kaikki muuttujat. Mennään for-silmukalla mukana epokkeja, epokkeja läpi niin kauan, eli siis tässä tapauksessa kaksi kertaa, ja, ja tota, epoklossi on, tai siis mä oon tuohon määritellyt sen takia, että epoklossin, että mä pysyn tavallaan mukana siinä, että mikä se, mikä se on, ja me otetaan joka kerta se, joka, joka tota, epokkerralla, niin, niin kun yritetään pienentää sitä, epo, sitä, lossia, samalla lailla kuin siellä CNN puolella. Ja tota, sitten mikä tässä on niinku ero, niin nämä chunkit. Eli me tota, vielä tuo Epoch Epok X, niin me joudutaan se reseippaamaan sillä lailla, että meillä on se patch Size ja sitten se Noom of Chunk ja Chunk Size. Eli me annetaan sille, sille tuosta tota, pätsistä, joka meillä on tällä hetkellä 128, niin me annetaan sille aina sen 28 kokonen palaa aina kerrallaan vaan sinne. Me ei anneta sitä koko pätsiä sille. Eli nämä on niin ne asiat, mitkä meidän täytyy käydä läpi. Eli tuo on se, mitä meidän nyt, mikä tuo meille tavallaan ylimääräistä työtä tässä. Joo, sitten me pienennetään sitä lossia ja, ja muuten tämä menee samalla lailla kuin tuossa edellisessä. No Eli käydään sitä nyt läpi, niin katsotaan mitä tapahtuu. Eli se oli 94, ne, tai siis 0.944 se meidän, meidän tota, konvoluutioneuroverkon, niin jos mä nyt laitan tämän recurrent neuroverkon pyörimään, niin katsotaan mitä tapahtuu nyt. Noniin. Eli tota, nyt se meni ensimmäisen kerran ja nyt se, menee, nyt se meni niin kaksi kertaa läpi. Ja toi tarkkuus on 96.2. It, itse asiassa niin jo ensimmäisellä treenauskerralla niin tämän, datan kanssa niin toi recurrenti, recurrentin tota, tarkkuus on parempi kuin, kuin tota toi konvoluutio neuroverkko, mutta sitten täytyy muistaa se että konvoluutio neuroverkko ö, alkaa niin kuin, loistamaan vasta silloin kun me annetaan sille todella paljon dataa. Mutta tämä on to tämä on tosi tehokas konvoluutio tai siis neuroverkko. ja mä, ty mä tykkään niin henkilökohtaisesti RNN:stä todella paljon. Se on ehkä siitä että mä oon paljon tehnyt tekstin tai tällaisia ja, niin kuin, kun olen aina tykännyt lukea ja kaikkea muuta vastaavaa, niin jotenkin teksti on mulla aina ollut sellainen kauhean tärkeä, lainausmerkissä tärkeä asia, niin mä oon paljon tehnyt tekstin tunnistuksen kanssa ja tekstivektorisoinnin kanssa ja tällaisien niin juttujen kanssa, niin mä oon paljon tehnyt tota, RNNllä isompiakin projekteja. Niin tota, mä tykkään tästä oikeasti. Tää, ainoa, ainoa, mikä tässä on, niin on tämä tota, Toi chunkki aiheuttaa sen, että sitä pitää dataa niin kuin, muokata semmoisiin muotoihin. Et sen, se, on, niin kuin, se, on, tässä nyt se, niin kuin, mutta muutenhan tämä on niin kuin, yksinkertaisempi kuin konvoluutio neuroverkko. Siis, jos ajatellaan tässä, niin, niin, täällä tarvii olla niin konvoluutio ja täällä on niin Max Poolia konvoluutio ja, ja tota, kerroksia ja kaikkia näin. Tämä on sillä lailla yksinkertaisempi ja, ja tosi tehokas. Joo, tota, mä seuraavalla kerralla ajattelin, että jos mä tekisin vielä sen tota, tällä samalla, samalla data, datasetillä, niin tekisin sen ihan normaali neuroverkon, kun mä tein sen sillä Iris-datasetilla. Niin, niin, mä teen sen ja, ja mä katon, mä näytän sitä, se on, tulee varmaan aika lyhyt video. Mutta mä näytän sen, että miten se, miten se niinku vertaantuu ja minkälaisia tuloksia se saa tota, ja tästä niinku verrattuna näihin konvoluutioneuroverkkoihin ja, ja tota, neuroverkkoihin. Sellainen spoiler, spoiler alertti, että, että tota, tällainen normi deep learning neuroverkko, niin se saa huomattavasti huonompia tuloksia kuin konvoluutio tai sitten RNN-verkko. Mutta tota, katsotaan, katsotaan, sitä. Mä näytän sen seuraavalla kerralla. Mä teen sen vielä. vielä. Se ei... Mulla on se Iris datasetillä tehty juttu, niin mä voin katsoa, että jos mä saisin siihen suoraan lyötyä tämän datan, vai pitääkö mun tehdä jotain muutoksia siihen. Mutta katsotaan, mitä, mitä, keksitään seuraavalla kerralla. Ja sitten, sitten, kyllä olisi tarkoitus, että tehdään tällainen RNN-verkko ilman näitä muistisoluja. Tehdään sellainen perinteinen ensiksi, niin kun aika pitkälle samalla lailla, kun mä tein sen ensimmäisen, ää, tota, ihan sen ensimmäisen neuroverkon tein silloin, kun meidän piti saada ne tota, luvut samanlaiseksi, että mistä, mistä, mä näytin sitä back propagation algoritmin toimintaa, periaatteessa se, sehän liittyy siihen enimmäkseen. Niin mä yritän tehdä samantyyppisen tällä RNNllä, ja sitten jossain vaiheessa katsotaan vielä noita sellainen verkko, mikä, mihin me saadaan nuo muistisolut vielä ängettyä siis itse tehtyinä. Ja tota, katsotaan mitä tässä keksitään. Tässä on, meillähän on vielä tämän RNN jälkeen sitten vielä se tota, ö, ö, klusterointimenetelmät, koska mä hyppäsin sen silloin siinä yli. Mä halusin päästä näihin neuroverkkoihin, niin. Katsotaan sitä, sitä vielä, mutta, mutta tämä on nyt sellainen viimeinen isohko malli, mitä me katsotaan. katsotaan tämä me käydäänkin aika, aika tarkastikin läpi. Mä vielä käyn vielä sequence to sequence mallin tässä sitten tämän, tämän, tämän mallin kanssa. Mutta tota, katsotaan nyt seuraavalla kerralla näitä juttuja. Joo, mutta tota, kommenttia voi lähettää ja kysymyksiä kysyä. Ja, ja tota, mä ajattelin, että jossain vaiheessa kyllä tuosta Reshapeista ja, ja näistä näistä jutuista niin puhua ehkä. Pitäisi oikeastaan tehdä siitä video. Mä tota, ehkä, ei siinä oikeastaan muuta ollut. Mä sen selitin tossa, niin se on aika pitkälle tämä. Jos tämän ymmärti, niin, niin silloin on hyvä. Ja sitten jos on sellaisia ihmisiä sitten, jotka on sitä mieltä, että etteivät ymmärrä näistä jutuista, niin tota, sanotaanko näin, että aika ainoastaan niin täytyy olla, jos nämä niin ensimmäisellä kerralla, jos katsoo yhden videon, niin sä opit nämä asiat, koska siis äh, äh, tota, se on just se, se on kaikkein tärkeintä, jos haluaa näitä asioita oppia, niin ottaa tota, asentaa pyyttöä, niin koneelle ja rupeaa koodaamaan, koska siis Näitä ei tällaisia videoita katselemalla oikein niin kuin, kunnolla opisit kuitenkaan. Et, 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 tässä on nämä perusasiat nyt, mitä mä oon yrittänyt selittää. Ja, tota, ja, jos näitä haluaa oppia, niin ei muuta kuin koodaamaan. Mutta tota, katsotaan seuraavalla kerralla. Tässä, nyt on koodi, tässä on valmis, koodi, tätä voi katsoa ajan kanssa sitten, jos haluaa näitä asioita opetella enemmän. Tämä löytyy GitHubista tässä. Voi olla, että tätä, vide tätä videota kattoessakin on jo GitHubissa tämä, mutta tässä päivänä muutamana tää tänne sinne ilmaantuu. Mut katellaan sitä seuraavalla kerralla. Joo, joo, moi.